Tiedätkö mikä olisi hauskaa? No. Jos sä olisit oikeasti monsteri ja mä olisin vaan seurannut sua niin kuin koko tämän matkan sen... Fully trusting you. Avatkaa se ovi. Avatkaa se ovi. Käännytkö siinä? Siellä turnetta. Mihin te menette? Missä Ville on? Missä Ville on? Missä Ville on? Mä löysin sulle lahja. Kiitos. Topi hukkuu. Avaa sun lahjas. Avaa sun lahjas. Miten mä avaan sen? Right clickia. Eetä. Kiitos. Missä kaikki on? Se putos sun päästä. Kato kun mä parkkouraan, met pois tieltä. Okei, näytä sun pakkouden. Eikö se muusas? Kato, mä en tuu sinne, oot vedä. Oi kumma! A few moments later. Kato niinku pro parkour. Kato, mä tippun. Kuoliko Siiri? Joo. Mihin se kuoli? Se hyppäs alas. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Se näyttää siltä, että se on vaan silleen slay. Hei, sehän voi käyttää tätä meidän kanssa kommunikoimiseen. Mut se tuhoutuu sit sen jälkeen. Oo. Mä oon löytänyt sen kamua. Oma. Missä Älkää menkö ehkä siitä. Se puri mun toisen pakaran irti, mulla ei ole pakaraa enää. Mikä Mua vittu se sattuu oli? tällä hetkellä. Menkää joku kattoo, että se ei oo siinä enää. On se siinä. Tschüss. Mä oon alaikäinen. Tää yksi alkaa saluttaa. Keikö? Ville. Tässä on avain, täällä on avain. Täällä on myös turretti. A few moments later. Mihin meidän pitäis niinku mennä?
Se on turvattu. Miksi mä tän avaimenkin? Älä ehkä. Sitten Moona, seiso tässä. Se antaa Onko siellä sulle, se vielä? antaa sulle semmosen extra palkinnon. Extra paljon. Sä saat ekstra. Anna varsin mennä. Ota toi. Mennään vaan. Me löydettiin joku huone, mutta täällä on hälffi jossain. Tuo on muuten imure. Mikä vitun idea tossa nyt oli? Aika vitun hauska. Ja pysy Moonan lähellä. Moona antaa mulle turvaa, vaikka sä näköjään haiset ja sun kehossa on järtä. Okei. Moona, kato hitaasti taakses. Käänny hitaasti. Joo. Niin täällä on myös tämmönen vitun pop-lehdi. Onko toi nyt kakkari? Missä on nutkrakkelemaan? Wow! Häh? Cowboy baby. Mä vittu kato mua tollain. Ville, kato oikealle. Mitä Siellä on myös laimit juttu. Ville. Tää on vitun slaimini. Ville. Ville on vitun kusessa. No vittu kato mua. Ville juokse vaan tänne. Ei kun älä. Mulla on vitun... Sinne tuli nyt Ville mukaan. Ville toi vielä neljäskin. Niin. Pölhedi. Sinne tuli nutcracker. Siinä on slaimikin edes. Mä vielä tulin niitä. Siellä on myös nutcracker. Oi. Okei. Mulla on pyssy. Ville, kuva. Kiitos.